Se on taas Taavi vastaan. Joka paukkuu, niin sieltä tulee rausket takaisin. Nyt pannaan kuule vielä paremmin. Perkele. Tulee iso. Tuli rausket. Noin joka puolella. Noniin. Ihanaa. No niin, nyt. Hyvää uutta vuotta kaikille. Niin, hyvää uutta vuotta. Kiitos. Ole hyvä. Nyt pestiin. Vielä hei viimeinen vasta paremmin. Kato, yrittävät vielä. Yeah. Ai niin, onks tää se, joka räjäyttää koko kylän? Niin. Ei tarvi sitten enää miettiä, missä ensi vuonna asuisi. Meillä on niin paljon parempi. Joo. Mut hei, mieti maalla. Hillbillies. Toi kuu on niin hyvä, kun se sattuu tuohon. No niin. Eeva, Joo. ja tuolta tulee vastaus. Olen nimittäin pannut pikkasen rahaa, kun olen tykittänyt siellä 700. No kato, siellä on maunot ja rauskit ja westerlundit yhdessä. Okei. Ne tekee aina, että ne laittaa kimppaa. Nyt se on vissiin 12. 5 yli. Se on jo 12. 5 yli. Yeah. Now will become the biggest one. Jaa! Joo. Hyvää uutta vuotta. Joo. Joo. Ai. Nyt tuli iso. Nyt tulee Isoin. Naapurit vastaa tuolla. Katsokaa. Sitten meitä loppu rahat. Mun videon... Joo. Varma pehmeä. Niin onko se loppuhuipennus, että Vesku räjähtää itse?
Ihan helvetin hyvä. Joko nyt hiljeni? Rauski meni hiljaisesti. No niin, hyvää uutta vuotta. Hyvää uutta vuotta, tytöt. Ei, perhana vielä. Ei, no kato viimeinen sana. Saatko kuvia? Video. Joo. Tuo oli tuo viimeinen ihan Se hyvä. oli ihana. Ne on hyvän näköiset. Ai niin, sähän lupasit, joo. Eeva, Joo. ootko huomannut pimeätä, kun